Hyvää päivää. Tuossa pitää katsoa, no tässä on muuten spintupajan osastu, tässä löytyy paijat ja hupparit ja näitä tullut sitten spintupajan niin snapbackkejä vielä lippikseen, mutta katsotaan tuossa noita patagonia, mitä on ollut uusia tämmösiä lippahattuja, tuommoinen ihan mukavan näköisiä, eri väreissä on tuommoista, sitten löytyy tuommoinen maastokuosi, löytyy sitten tuommoinen sinivalaako punainen Patagonian lippis ja sitten löytyy tuommoinen vähän niinku oikein lämpimälle kelille, niin missä se on päätuulettu. Tuommoisia löytyy, sitten ne on verkkokauppaan nyt lisätty. Ja tästä pitää sanoa vielä tästä hyttyskarkotteesta, niin tosiaan niin tämä on myrkyt, että tähän ei ole lisätty mitään myrkkyjä, niin kuin tavallisiin noihin hyttys off ja mitä niitä onkaan, niitä tavallisia. Ja tämä pitää oikeasti kulmaa sitä hyttyset loitolla, että se on pikiöljyä ja mehiläisvahvoja. Tämä haessa on vähän, siinä on vähän semmoinen tervan tuoksu. Ihan tullut semmoinen, vähän savusaana tullut mieleen tästä hajusta. Ja tosiaan se on ehkä tärkeä just kalastajalle ollut, että käsillä kun näitä siveltä, niin tavalliset nuo hyttysmyrkyt ja nuo, niin varsin jos kalassa, niin siima, niin se siima menee pilalle. Mutta tästä ei niin kuin se siima ei mene miksikään. Mutta mennäänpä sitten seuraava asia, eli tästä hetkestä eteenpäin niin lähtee tämmöinen lahjakorttiarvonta ja homma mennään näin, että jotka on tilannut tästä hetkestä huomiseen aamuun asti, kello 9 asti, niin kaikki, jotka on tilannut 35€ vähintään, niin niihin kesken arvottaan tämä 50€ lahjakortti. Eli ketkä on tilannut tästä hetkestä huomiseen aamu 9 asti, niin 35€ vähintään kalastustarvikkeita, niin niihin kesken arvottaa 50€ lahjakortti meidän kauppaan. Ja sen saapi sitten koodina, että ei tarvitse postissa tätä lähettää, että saat meiltä koodin, minkä voi sitten suoraan nettikauppaan käyttää. Eli vaikka siltä nyt kaksi henkilöä tilloisi sillä 35€, niin niihin kesken arvottaa tämä silloin. Ja minä tein huomenna videon sitten, kuka voittaa sen lahjakortin. Tämmöistä pientä päivitystä ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelle.